Ja tällä kertaa ollaan taas Tornionjoella ja Kattilakoskella. Tässä on tää heittopaikka nyt semmosella veden korkeudella kuin 117 senttimetriä Matkakosken vesi mittarissa. Ja nyt on taas pikkasen enemmän paljastunut tätä heittomestaa tästä ja melkoinen laattahan tässä on. Tossa on ehkä yksi pieni paikka, missä voisi joku kala pysähtyä tässä vähän alempana. Tommonen nypykkä. Sitten toinen siellä takana. Ja muuten on ainakin tässä alemmassa osiossa niin aika flättiä. Tossa menee tommonen pieni reuna, mikä ehkä voisi pitää jotain kalaa, mutta se on hyvin pieni. Kohta tulee vettä kuin Esterin perseestä, niin täytyy napata kamat ja mennä tuohon ihan reunalle seisoskelemaan. No niin, toisella videolla oli vähän ylempänä vesi ja nyt on sitten taas vähän alempana. Mutta on tää kattila tässä vaan melko mielenkiintoinen olemukseltaan. Tässä menee tämmönen pieni kallioreunus. Ja siinä sitten vesi syvenee. Tossa on ehkä metrin verran vettä heti tämän reunan jälkeen. Ja siinä näkyy ihan hiekkapohja. Täysin hiekkapohja näkyvillä. Paistais vähän aurinko, niin voisi näkyä hyvinkin pohjaan tuolla polarilinssillä, mutta se on nyt tuo autossa. Täällä näkyy tuommoinen toinen terävä kliffi tossa, mihin voisi jäädä puntti kiinni tai uistin tai ihan mikä vaan. Siinä on pieni ansapaikka ja sitten tässä on toinen ansareuna, mihinkä voi jäädä romut kiinni. Ja sitten on ihan flättiä pohjaa taas. Hyvän matkaa. Pieni tommonen kallioreunakin menee. Ja tossa on sitten pieni joku potero. Mutta semmonen oli Kattilakoski 117 sentin vedellä ja pitäisköhän se vielä juosta tuonne ylös, vaikka alkaa kyllä tulee vettä siihen malliin, että eihän näitä videoita viittisi ihan huvikseen täällä käydä kuvailemassa tämmöllä kelillä. Tai ehkä toi yläosa, no täytyy vetää sekin vielä läpi. Katsotaan. No niin, tältä se sitten näyttää tää Kattilakosken kapeimman kohdan alapuolinen biitsi. Täällähän on ihan luksori tämmönen, vaikka auringonottomesta tai joku mikäli. Tänään ei ole se päivä, vettä rupes tulee ihan kaatamalla, kun pääsi tänne apajalle. Mutta mitä? Tää on ihan meikäläiselle tuntematonta aluetta, että olisiko tässä jotain visuhommia. Tää hieno ranta oli taas tuolta jolkotella all the way tänne. Ja tosiaan tuossa kulman takana sitten tuolla häämöttää toi Ruotsin ranta. Se on siellä. Ja lähdetäänpä tästä nyt kävelee sitten niin sanotusti alavirtaan päin. Ja onhan tässä nyt ainakin
lapsille temmelyskenttää, jos tänne joku tripin tekee, niin siinähän voi pari hiekkakakkua värkätä. Ja näin se vaan menee perhonsitojan vapaapäivänä Hailuodossa. Täällä keskellä yötä täydet jamit päällä. Tää rupee olemaan vähän niinku Saharan joen pohjassa. Täällä on tämmönen särkkä, mikä laskee sitten alas lähellä rantaa. Elikkä korkealla vedellähän tästä ei niinku oikein ole mitään hajua, että täällä on tämmönen hiekkaboksi. Sitten vähän korkeammalla vedellä se pyyhkii täällä vesireunaa ja sitten se vesi syvenee tuossa taas aika selkeästi. Pohjaa ei oikein näy enää tuossa 5 metrin jälkeen. Sitten tullaan tälle tutulle kallioliuskeelle. Oho, no niin, siellä. Taas meni vähän meintlit tuonne jorpakon puolelle, mutta onneksi on pitkää vartta kehissä. Tässä alapuolella sitten tulee taas näitä lohkarehässäköitä liuskeella. Siitä voi olla vähän vaikea saada minkäännäköistä kalastusta onnistuun ainakaan isolla vedellä. Aika haasteellinen ranta. Sitten tulee vähän tämmösiä bokseja, mistä on lähtenyt kivekset liikenteeseen. Ja tässä kohtaakin toi pohja näyttää nyt ihan okolta. Siellä ei ihan hirveästi ole kiviä, eli voi olla, että pystyisi jollain vedellä vähän lirkkiin tuota reunaa ennen tuota seuraavaa kallioa. Kallioilla kukkulalle. Näköjään rupee kortti loppuun taas koneesta. Tulee kiire. Tässä on sitten melkoinen kliffi alas tällä kohtaa. Vähän ennen noita mökkejä, mikä on tuo takana. Sitten jatketaan taas tänne seuraavalle koloselle. Siinä on aika syvä droppi täältä kallion päältä. Varmaan 1,5 metriä syvä kuoppa tossa kohtaa. Sitten koitetaan päästä eteenpäin ilman, että kalloni halkeaa. Kuka sitä oikein laulakas siihen malliin? Taisi olla Juise. Juisen piisa ja se. Sitten tultiin taas tämmöselle aakeelle kalliolle. Siinä voisi olla pieni tommonen ottipoksikolo isolla vedellä. Pikkasen ylöspäin tuolta varsinaisesta heittopaikasta. Tähän sen verran varmaan tulee muotoa tähän kallioon, että se päästää vedet menee sillä lailla järkevästi, että siihen voisi kala topata, eikä tarvitsisi olla tuo niin ruuhkassa. Eli tuo rannalla on tommonen pallerokivi, siitä kun vähän ylöspäin heittelee, ehkä tuolle seuraavalle pallerokivelle ja tuohon kielekkeelle, niin pystyisi sitten tykittämään näitä muotoja, mitä täällä on. Täysin mututuntumalla heitettyjä, mutta varmaan tiukassa paikassa voi olla kokeilemisen arvoisia. Sitten jatkuu tää Beatles Liberi, liukkaat kalliot alaspäin ja näitähän tässä nyt on. On sitten hyvällisesti. Seuraava vähän tämmönen tiukempi muoto kalliossa tulee taas. Tällä kohtaa tässä on pieni tämmönen kliffi.
suoraan mökeistä alaspäin. Siinä voisi olla jotakin. Mutta nyt toi kortti piiputtaa siihen malliin, että tän ihmeempiä tässä ei oikein kerkeä huutelee. Ja sitten tuossa kulman takana onkin ihan se normiheittopaikka jo tuolla. Ja sitä ennen vielä tommonen yksi pieni kliffi tossa noin. Mutta se voi olla sitten liian vuolas jo kaikin puolin. Mutta tämmönen oli kattilan yläosa metri 17 sentin vedellä. Ja tästä sitten taas uusiin seikkailuihin. Ja moro! Ainakin näitä keinovatsalihaksia on tullut. Näitähän tarvitaan aina. Very good, very good. Näitä voi pistää piitsillä sitten off-seasonilla tai on-seasonilla